samoihin aikoihin alkoi tällainen projekti kuin Natvindens Growth, eli Kautosen Teemun tällainen juttu, jonka kautta myös tutustuimme sitten ensimmäisen kerran Herra Vilskaan. Kautoselta ei oikein lähtenyt nämä solistiosuudet, niin Valtosen Tuomo ehdotti, että mitäs jos tämmönen herra kutsuttaisiin paikalle. Olen viimeinkin löytänyt itselleni ystävän. Poika, potilas se on. Tule issäs. Ja että kysytään Turusen Tarjalta, mitä se on mieltä, koska Tarja on tuntenut niin 13-vuotiaasta lähtien. Me oltiin yläasteella samassa musiikkiryhmissä, soitettiin samassa jatsbändissä ja tämä on semmoinen hyvän päivän tuttu. Taape synttäri. Oliko Tarja? Nonni. Paljon onnea, kanttura. Paljon onnea, vaan. Onks Kimi muistanut Tarjaa onnitella? Oi vitsi, törkimis. Levylaulaja. Ankkaro. Paula. Paula. Sitten kun käydään pissalla, niin tästä niinku paneloitu vessapaperit pyyhet, voi samalla sitä pyyhkästä. Kaksi kerrasta yhdellä iskulla. Sitten kalmaa. Tingitaan kaikkien naapurikansojen kansoja. Tähän toimii. Itseänsä peiliin. Se on semmonen lampu, että näkyy vaatteesta läpi. Linja on pisteitä vähän. Hoppu. Tehdään kyllä semmonen. Mitkä on fiilikset? Viritysfiilikset. Kaljamaistus vähän. Hei, soitetaan äkki, niin päästään baariin. Yeah! Älkää hukkuu. Mä en jaksa lähteä. Ai niin oli jo. Niin muuten hei nyt me alan. Ai niin oli jo. Niin muuten hei nyt me alan muistaa. Kengät saa jättää radalle. Eikö saa? Saa. Älkää hukkukaan, mä en osaa koiraa. Mihin karkaa karkaa? Mutta ei kellauteta sillä keikalla. Mä voin kertoa, että se on kohta laukka vettä toi. Mahtavaa. Mä odotan sitä. Nyt Alkakaa tulla pois sieltä, tuolta tulee valokunnan kyydit. Ei näytä miten turvalliselta. Näyttääkö toi sun mielestä turvalliselta? Mä en edes aloittanut dokaamista. Mä et edes aloittanut dokaamaan. Se on hieno homma. Tuommoista ihan sama, jos niinku puoli... Oot sä humalassa? Tunnusta nyt. Tää ei mene mihinkään DVDlle. Oon runkannut kahdesti. Ne lähtee putkaan. Ei lähde. Ei mene tuomarikin. Sami!
have been sleeping 2 months. Sillä rundilla. Jos otetaan vapaus, otetaan myös vastaan. Taas niin tätä. Taas lähtee. Homma meni ihan niinku näin. Päin helvetti. Yritettiin Tuomaksen persettä kuvata, mutta meidän Tuomas on niin häveilevää kaveri, etteikö Paras yökaupungin lähetys oli sillä satana automatkalla Pietarista Suomeen. Kaikki muut on sammunut bussia. Tuon kanssa kierretään punaisen tinneritussin kanssa maailmassa kaikkea huulia punaiseksi. Tää on yököpeli, tää on taas niin tätä. Tää on niin tätä. Tää on tätä puhtaimmillaan. Joo, mutta nyt lähtee. Ystäväni Tussi, ystäväni Tommi. Ja tehdään tämmönen pikkuinen. No niin, anna mennä vaan. No niin. Sitten onneksi siitä sisuuntuneena käytiin juomaan. Ja sitten yksi näistä bodyguardeista, joku armeijan kouluttaja. Tää meidän valomies Tommi Stoll, innokkaana jujutsun asiantuntijana ja muutenkin superihmisenä, niin sen piti päästä kokeilemaan vähän silleen, niin se kikkaili siinä. Sitten Tommi käy pikkuinen niin vääntämään silleen niin leikillä. Tommi käy lisää täysillä kännisen raivolla. Kaveri ottaa painaa nappulaa korvan takaa. Tommi tippuu selälle ja sillä hävisi totaalisesti kuulo. Oli täysi hiljaisuus iski päälle. Sitten kun se niinku painoi sitä nappulaa ja hieroi vähän korvan takaa, pikkuhiljaa alkoi semmoinen sirinä tulla korvaan takas. Oli erittäin rento olo. Eka kesä. Check this. Ei saatana! Huono yritys. Ai vittu. Itseäni peiliin. You will record that. Of course we can. Tuolla laivalla on superdisko. Superdisko. Noniin. Mä en tiedä, ei tää on vähän liikaa. Hei. Ei vitulla päähän.
Okei. Party boy! Tää on näitä. Stop, ajakaa auto sivuun. Through these 9 years you have been together, have you ever felt any time, or are you feeling in this time that there's a little bit of change in your music, in your style, or maybe the essence of you have changed, maybe? I truly think that we have not changed as persons, or I don't think that we have like the music and the ideology behind the music has not changed at all in the past 9 years. I mean, we're still doing the music for the same reasons. I think we're still a bunch of idiots like we were 9 years ago. Yeah, definitely. Is it hard, like, to get radio stations to play your music? First of all, I think what's really good and true about metal music is that people are not doing the music for the radio play or for the sales, for the charts or anything like this. I mean, they can be playing in the cellar for 20 years without ever putting out an album, ever getting one single song played in the radio, and they're still doing the thing in the cellar. So that's, I think, what's really... You're right, when you play the music, you don't calculate it. Exactly. Vähän taaksepäin. Oikealle. Kasvalainen kaveri, mä juon viinaa ja tää huume. Eikä täällä ei täällä. Maailma on miksi kusipäisin jätkä. Sitä ikinä tarvitsisi tilaa. Se on se huoneessa, kun se juoksin. Jos mä oikein kuulen, ollaan vissiin tulossa Sao Paulo. Thank you. I love it. See you. Yeah. Tässä on vaan tämmönen extempore singera-sessio.
Marco! Please! Marco! Ai, joku väitti, että Nighties on 40 piimäpartojen bändi. Kato nyt. Missä nää sanot? Ei. Näin saa ostaa stikkareita vielä näin. Lähtöä. Mulla on tää hampaankolossa. Sulla on ensimmäinen ovi. Käs. Esinahan suikalla. Mikä se oli? Ei ns. siis. Minulla on ens-ongelma. Sanoinko mä sen ääneen? Mä en mennä Hey, you guys sounded good. I came and watched the Masadi. No, It is? drink it. We will! It was good, man. You're welcome to come and visit. Come hang We out. live there. Yeah, come on up. Then we have a show. Right on, man. See you, and if I don't see you, Any I'll see opener? you. See you later. Anyone? I'm an asking. We'll be on the side of the stage when you play. Yeah, man. Come visit. That's cool. Kiitos. Se pitää juoda sitä viiniä. Mä olin topakkoina viiniä. Minä yleensä viiniä juo, mutta saapa auki. Because Thomas has started to make new songs for the next album, and Marco is doing, I guess, another Tarot album, and everyone has like a own side projects in the meanwhile. So, but it will be something different from touring. You know, you can stay at home and sleep at home and stay with your family and stuff like that. So it will be different anyway. Passenger Sauvage, traveling to Vilnius. You are delayed on the flight. Immediate boarding, please, at gate D29. You will proceed to offload your luggage. Kun lähtee se henki.
meidän matkakohde. Etelä-Amerikka. No niin. Ilman maan. Mispä Viilelle poron? What's your name? I'm Thomas. What's your name? Thomas. So, David Light, they call me D-Light, spirit in the house. D-Light. Now, you see, we have been here for 6 long hours. I got here at 5:30 in the morning just to make Thomas look great. And we're doing a fantastic job. I don't know about any of these people, man. I was here at 5:30 too. Just about 15 after 6. You guys rule. Absolutely. So what type of music is this? What kind of music? I've never heard of you guys. Heavy metal. Heavy metal. Heavy metal. Not Wish, and I don't even know. You're better than how Avenged to write Sevenfold? that name You're down. better than Avenged Sevenfold? Who? Avenged Sevenfold? I know. Never heard, sorry. Oh! I didn't say that, sorry. What Finland you from? Mitä tässä niinku tapahtuu? Tästä itkee verta. Sieltä. Aamulla tuli mustaa savutettu ihan täysin suoraan ylös. Näytti aika aivalta. Ne on vielä ihan lahot noin välit tuolla niin kaikissa väleissä. Tää on se joka palaa. Oli semmosia savupommeita syttyy tuossa sisällä. I was telling the guys earlier, I wish you'd have been here. I'm sure you'll see it many times, but when camera was in there looking this way, and the villagers were storming the cabin with their torches and their battle axes and their big wooden mallets, I fell on my ass. It was great. Really. That'd be great. That'd be great. How great would that be? You. Those are the early rock pioneers in China. I don't know. Se on hyvä, että niin Markus ei täsmäosaamisen määrä. Yksi ilmoitus pitää vaan takkaa tulossa. Ei mitään muuta. Se on ylpeistä. Sitten eilen oli se yksi, joka katsoi sitä tuulikoneita. Eli kun jokainen pieni osa on kunnossa, niin loppuun kävelee. Sama toimii, se törkeä. Näistä rahaa saa mennä. Niin. Sen takia täällä Markus tekee 1,5 miljoonaa täystekijä netkoja ja näin saattaa pitää alle 5 miljoonaa se kuvien näköistä. Hello guys, welcome to Petrax Studios, Hollava, Finland. Here we are at the studio kitchen. Kitchen is, well, you know what we do here. There's some coffee table stuff and some stuff for the sound engineer Mikko, who's in the grip of a flu. So some blackberry juice and rum, which is good for him, I hope. I already had myself a cup of tea. Here's the control room and my bandmate Tuomas, who still hopes there's something interesting in the internet. We all know that there is nothing. Here's my little baby, Korg Oasis. I already used this for the previous album Dark Passion Play. I will use a lot of it for Imaginarium as well. Näyttäisi siltä, että jonkinnäköinen teemalevy tästä on tulossa tällä kertaa. Biisit yhtyy toisiinsa hyvin vahvoin sidoksin. Mä olen sitä mieltä, että siellä olisi aika helvetin vahvaa matskua. Tähän mennessä mitä treeneistä on ollut silleen niin kuin hajua, tehnyt demolauluja tonne niin kuin demopohjien päälle ja muuta silleen, niin olen henkilökohtaisesti aika mielissäni ja innoissani.
What's God if not the spark that started life's my love, a stranger, sweet music, starry skies. Silloin leikkimielisesti joskus talvella ja Emppu viskannut, vaikka minun muutama vuoden onkin nuorempi ja ehkä hieman pienempi kokoisempikin, mutta Emppu oli silloin judohommissa aika ässä. En tiedä, onko kaikki taidot vielä säilynyt siitä, mitä oli silloin, mutta silloin oli hienoa. Mutta silloin ikävä kyllä ymmärtänyt tästä paikasta vielä sitä arvoa, mikä se on tällä hetkellä. Ja nyt sen vasta ymmärtää ja nyt kun pojat on vielä täällä käymässä, niin nyt tää on niinku piste ipää. Jukan kanssa samoilta taloilta lähtöisin. Pienestä pojasta asti tunnettu ja koulut käyty yhdessä ja musisoitu yhdessä ja tässä sitä vieläkin ollaan. Olisiko tämä nyt jonkunnäköinen parisuhde pitkäaikainen? Onko se miten merkittävä hyöty ollut tällä niin kuin maailmankierroksilla, että on partneri mukaan? Partneri mukaan. Onhan se eri asia lapsena kun leikitään hiekkalaatikolla ja tehdään niitä sellaisia juttuja ja kyllä se sitten, no totta kai se auttoi kun tunsi toisen, mutta tässä on kuitenkin kasvettu ja opittu matkan varrella kaikki. Että semmoista kasvamista. Vähän niin kuin koko bändin kanssa, että ei nyt pelkästään tuo kumppani. This listening session, a lot of people, and then after that they mingled and we mingled and we had lots of interviews and people just relaxed and happy and we were too. I think it's in many ways it's a brave album reflecting what we really are and all the varieties of things that we want to do. So it might be quite a big bite for some people, but from what we saw yesterday and today, people seem to be enjoying it, even though there's quite a lot to chew on. And after this we're going to Canada to do a little movie, just a small one, nothing big, but we are happy to do it. Että Markon penis, niin siihen tuli vaan, että tämä artikkeli on tynkä. Jukka, sua ei tarvita seuraavalle levylle. Now listen, I've got some really potentially bad news for you all. No, just hang on. Annette has been rushed to hospital, vomiting, extreme pain, terrible fever. And the worst scenario has been suggested to us. I'm sure you all understand what that means. However, we have came up with an alternative, and it's this. The idea is that we do the show. We invite Elise from Camelot to come and sing the songs that she knows. Oh, that's nice to hear. She comes up and does that. The rest of us do the best we can with you helping us by singing along to some of the songs. Everybody's been really excited about doing this show, and you're all here. So what we want to do is we want to put it to you by vote if you'd prefer it to go down the terribly negative route that you all know they want us to do. Just keep your arms down. If you'd like us to do the alternative, just put your arms in the air. Thank you very much. Well, in that case, it's clear what we need to do. Cheers. Is there any chance with lyrics you could do story time? Wait, story time. Can you if you play it for me? It was the night before. When all through the world. Kauhea häslinkoihan siinä oli. Osa niinku downloadailee niitä tekstejä, toiset printtailee ja
Me käydään siellä akustisen kanssa biisiä läpi ja yksi vetää iPodilta biisiä korvaansa. I don't know those. You don't have to worry about And I that. did over the hills and far away. Great! Excellent! Good to do that. With some lyrics. Yeah. Plenty of lyrics there. Nice. We can do that. All right. Vaikka totutuista kappaleista jouduttiin karsimaan osa pois, kasaan saatiin settilista, joka oli valmis esitettäväksi. Tässä on uusi settilista. Täällä mennään tänään olosuhteiden pakosta. Hyvä siitä tulee. Just enjoy. Yeah, exactly. That's all. I want to. Every second of it. You can't conversation anymore. Oh, really? Yeah. And I do need to make an introduction here because we got some new blood here doing the work of the... We got our Flying Dutch woman, Floor Jansen. Please welcome her. And while she was flying to stage, she also brought you some presents, which we are going to be giving to you now. This one is a really nicely wrapped box. It's really big. Tuntuu, että siltä on tulossa Kiteeltä bussilasteittain ihan kaupungin johtoa myöten katsomaan tätä, mikä tuntuu kauhean imartelevalta, että tällä tavalla kiinnostaa tämmöinen tapahtuma. I have no idea where we are. There's snow everywhere and it's freezing, but as for that, we could be anywhere. I don't know. Fantastic. How does it look? It looks great. Moving in with 12, 13. With how many are we? 11 Finns and a Brit. Yes. Yes, here we are. Yes, we expect to go our expedition later on, find the pearl, find the source of the North Pole. Yes. That's my intention. 4 weeks. What a view! Planning a release is meticulous work, and everybody's input is needed. Ei mitään hajua, mitä täällä tapahtuu. But this is how it begins. The wheels are in motion, and the hard work on the upcoming Nightwish album will continue in the next diary clip. Me tykkää herätä aikaisin, 7-8 aikaa viimeistään. Sitten aamusumppi kooraa ja biisintekoa. Sitäkin mä oon kokeillut, että pistää kello soimaan 3 yöllä. Ja mulla on sanelukone tässä vieressä ja heti kun herään, niin laitan ne ajatukset narulle tai käyn soittelemaan jotain ja pakotan itteni 10 minuutiksi soittaa jotain juttua, sitten kuuntelen aamulla, minkälaista sillä on tullut. Sieltä on jotain hauskaa jäänyt käteen. Ihan käsittämätöntä mun mielestä myös, mutta nyt on hauska kuunnella. Poissa kuvioista. Hyvä ystävä Kai Hahto, jonka porukka tuntee varmasti Winter Sunista, Swallow the Sunista, mitä muuta bändejä onkaan. Aivan loistava rumpali totta kai ensinnäkin, mutta mikä sitten hienota, niin mahtava persona. Ja niin kuin sanottu, hyvä ystävä. Ja Kaitsu onneksi heti kun asiasta hänelle ilmoitettiin ja sanottiin, että nyt olisi tarvetta palveluksille, niin ei epäröinyt hetkeäkään hypätä puikkoihin. Ja Kaitsu tulee nyt nauhoittaa rummut. Joo, eli 3 viikkoa sitten Jukka soitti mulle puhelimella, että olisi tämmöinen ongelma, että tarvitsisi apua tämän uuden levyn kanssa. Ja tosiaan niin kuin, nyt ollaan täällä. Eli tietenkin tunnen kaverit entuudesta ja ollut parilla edellisellä levyllä mukana rumputeknikkona, mutta nyt sitten ollaan auttamassa ihan niin kuin isommalla kädellä. Tietenkin Jukka on mulle hyvin läheinen, että se on niin kuin
hyvä ystävä, että se on niin kuin, haluan tehdä mahdollisimman hyvää jälkeä tietenkin myös niin kuin Jukankin takia, koska Jukka joutui nyt jäämään sivuun tästä hommasta ja se on varmasti aika rankkaa sille kuitenkin niin kuin sanoo jätkille, että nyt ei pysty nimenomaan toimimaan tällä hetkellä. Kaveri on erittäin sellainen niin kuin positiivinen, niin kuin yleispositiivinen tyyppi sillä lailla, että se osaa niin kuin hyvin niin kuin luoda virtaa omilla jutuillaan ja muilla tolleen on luo sitä sekä itselle että muille. Ja sellaiset kaverit on aina niin kuin hyviä näissä ympyröissä, koska me tehdään aika raskaita pitkiä päiviä. Tunnetaan olemme hyödyttömiksi monta kertaa silleen, että ollaan tuntikausia jossain lentokoneessa ja väkkärillä ja muuta tolleen. Ja siinä on kaveri, joka osaa pitää mielialaa yllä. Four kings in two. Tai oikeastaan ei osaa, vaan pitää sitä pelkästään omalla itsellään, niin se on hyvin tärkeää. 1, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, he's gonna booze around the clock tonight, 'cause when the clock strikes 2, 3 and 4, he's gonna get some booze and drink some more. He's gonna booze around the clock tonight, he's gonna booze till broad daylight. He's gonna booze around the clock tonight. Yeah! One, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, 5. We can't do that. Yeah. Muistatko milloin tapasit Troin ensi kerran? Joo, Islander-video. Rovaniemi. Ja sitten Lordin vielä silloin toiminnassa ollut baari siinä vaiheessa, kun kaveri rupesi hämäännyttämään jengiä omituisilla tempuillaan ja taikuudella ja muulla tolleen noin, niin kyllä silloinkin aika välittömästi tultiin juttuun, että niin kuin hemmetin helposti lähestyttävä kaveri. I'm a bass guitar / keyboard / Pro Tools tech for Nightwish. My name is Tero, and that's my world. This is my world. Let's start with the bass. I have this is Warwick Infinity. No, it's Vampire actually. Sweet bass. Yeah. And it's getting yummier and yummier. If I show you what I got here. So You're all on. this is the Beast, double neck Beast. It's Warwick, and the guitar part it's Framus. Oh. Well, not so long ago you became a vegetarian. Did you face any difficulties during this way? Especially at the beginning, probably. Yeah. I could imagine how it's hard to start doing such things, but it's not actually. Oh wow, I didn't know this was an issue, but and I don't fancy talking about it. Actually, I don't. It's a very normal thing for me. It started about 4 years ago, and just feels very natural to me. And I never had any complications, not whatsoever. But like I said, I don't really feel comfortable talking about it, and it even seems that meat eaters have bigger issues over vegetarians than vice versa, because I always keep silent about it, and I have no problem with people eat. At least I don't tell them that. But whenever you mention that you're a vegetarian, people are like, why? That's totally okay. Yeah, I mean, it should go both ways, that it's okay. And that's my choice. In a beautiful wilderness of eastern Finland. It's bliss, really. It's paradise here. It really is. I highly recommend people visit it. Only not while we're here. But ja sitten mietin joskus, että olisi hienoa yhdistää niin kuin
bändi ja luonnon helma kimppaa ja täällä se toteutuu. Mikä sen parempaa kuin mahtava musea ja mahtavia ihmisten kanssa. Et niinku, ehkä ollaan vielä semmosia niinku, tietenkin Nightwishin kotikulmilla, mistä kaikki lähtee, niin täällä on se joku syvällisempi juttu välttyy kans täällä. Pääsee täyteen immersioon, koska bändissähän on kyse muustakin kuin vaan soittamisesta, biiseistä. Bändissä on kyse toisesta perheestä, niistä ihmisistä, jotka siinä ympärillä on, tekee tätä hommaa, luo jotain uutta ja hienoa. Ja se pari kuukautta, mitä me täällä nyt ollaan, niin se on aamusta iltaan tuota levyä, yhdessäoloa ja sillä tavalla yhteen hitsautumista, ja se myös heijastuu sitten siihen musaan, mitä me luodaan. This hour is ours. Yeah. This hour is ours. Noi rumpusihvilät mukaan tossa kohdassa, vai oliko se vasta myöhemmin? Siihen demoon. Se lähtee just noin. Basso lähtee myöhemmin. Myöhemmin? Okei. Ja sitten kun soitat niitä biisejä uudestaan, niin sulla saattaa tulla, että ei, mä vedänkin tässä tällä lailla. Että tulee vähän niin kuin vahingosta. Tai sitten Tuomas sanoo, että hei, olipa hyvä juttu tuossa, muista tuo. Sitten että mitähän mä tein. Niin mä oon nyt tietenkin pistänyt tuon kännykkä, eli iPhonein tuohon vierelle ja laittanut aina rekkiä. Eli mä pystyn palaamaan niihin biiseihin, että ai, mitähän mä tein nyt sitten siinä. Jos Tuomas sanoo, että hei, toi on muuten hyvä juttu, että pidäpä tuo. Okei. Katellaan biisejä, soitellaan niin läpi ja tiettyjä riffejä tai kokonaisia biisejä tai osioita, mitä tulee aha-elämyksiä puolia toisia, että mitä sinne voisi tehdä ja mikä on hyvä idea, mikä ehkä niin hyvä idea. Se itämainen riffi ja sitten käydään välillä hulluttelemassa, sitten tullaan takaisin sen. Ei siihen ykköselle, vaan takapotkulle. Joo, enkä ykköstä sinne. Ei, joo. Se on vaan kitara ja orkka. Joo. Tärkeä. Kyllä. Niin ton emppu se melodia siinä lopussa, mistä sit tykkäät. Sen jälkeen lähtee suoraan kertsi. Eiku vielä vaan. Joo, totta kai. Editing of the words, of the lyrics, of the poetry of the whole thing, and that in turn fires the imagination for what's to come musically as well. Because everything's changing all the time. That's the wonderful thing about Nightwish, and it's in the formation of the albums. Everything changes. It's just changing all the time, and as I said before, we just have to ride with it and try to cling on as it hurtles off into the future. Magic happens is when everything seems to just fall into place musically. And I have been rehearsing with the demos, and then the demo version of the better version. It kind of, the puzzle keeps expanding, and all of a sudden things are happening that are just, magical. It's the creative energy of several people coming together that all of a sudden make Tuomas's amazing songwriting extra amazing, extra magical. The unexpected elements of ideas coming in, even during recording. Why don't we try this? Or what if? I can see almost a childish pleasure in his face when these ideas come, and he's like, yes, something comes that you cannot really plan. That's magic, pure magic. Pitäisikö sinne lisätä G vielä? Ihan häntä. Joo. Erinomainen. Great. Joo. Yeah. Erinomainen vaihtoehto. Kokeillaan. Ehkä kaikista palkitsevinta siinä äänittämisessä on se, että kun huomaa, että artisti, oli se nyt vaikka kitaristi tai laulaja, niin saa itsestään puristettua sen kaikista parhaimman suorituksen nauhalle, ja kun kuulee, että tämä otto oli nyt aivan loista, se oli tässä, niin siitä tulee ehkä semmoiset kovimmat kiksit itselle.
silloin kun ekoja demoja kuunneltiin ja sitten tavallaan kuuli sen Tuomaksen konseptin, mikä tämän levyn idea on, ja periaatteessa ihan niin kuin albumin nimikin sanoo, että kaipuu vähän sinne menneisyyteen, niin itselle tuli semmoinen fiilis, että olisipa hauska saada jotenkin sitä samaa alkuajan intoa tähän touhuun mukaan. Ja omasta mielestäni tuo viime kesän Röskön bändileiri niin oli erittäin onnistunut ja siellä oli jotenkin erityisen hyvä, vilpitön ja semmoinen tekemisen riemua siinä meiningissä. Ja toivon, että se niin välittyy. Ainakin itsestä tuntuu siltä, että sen kuulee myös tuosta lopputuloksesta. Siinä on vähän, tuntuu siltä, kun bändi olisi kokenut semmoisen 20 vuoden nuorennusleikkauksen. Että No minkä takiahan tää tässä on? Mitä te taitaa? Että miksei maailma tiedä tästä, että nyt meillä on velvollisuus tuoda tämä kaiken kansan tietoisuuteen. Tämä on niin hieno, opettava, muistuttava tarina, kuten esimerkiksi tulevan levyn biisi numero 7 on. Eli reaktiot noihin levyn trendejä. Ja lopputulos on se, mitä kuullaan. Me ei näe mitään muuta vaihtoehtoa tehdä. Jotenkin musiikki on meille kaikille niin pyhä ja herkkä aihe, että sen suhteen ei lähdetä leikkimään. To the end of 66, please. Oh, yes, the 45-minute drink spill. When the musicians were leaving Abbey Road Studios, it was time to pay for the drinks from the cafeteria. Legend says it took 45 minutes to add up and print the receipt, which almost resulted in the band missing their flight home. What a classic. Cheers, mates. Mitä täällä on meneillään. Me vilpittömästi uskon, että näitä ajatuksia levittämällä, niin koska loppupeleissähän jokaisen yksilön täytyy tehdä se oma oivallus siitä omasta onnellisuudestaan, etuoikeutettuna olemisesta, kaikki tää. Ja ihminenhän myös vihaa tuputtamista yli kaiken, niin kuin minäkin vihaan. Jos me pystytään näillä esimerkkeillä tämän taiteen kautta herättää ihmisiä niitä ajatuksia, kun katsotaan sitä sinistä pistettä tai ymmärretään tämä katkeamaton ketju, niin mä oon ihan vakuuttunut, että se on yksi tapa tehdä tästä maailmasta valtavasti parempi paikka.